me harrastetaan vaimon kanssa kiinteistösijoittamista. Me lähdettiin miettimään seuraavaa kohdetta ja aloin ihan googlettamaan ja löytyi tämä TT Estate. TT Estateilla oli tarjota myös valmiiksi vuokrattuja tiloja ja se rupesi kiinnostaa sen takia, että nyt kiinteistösijoittajana tietenkin haluaa vuokrata nämä tilat ja se vaikutti aika helpolta ja vaivottomalta tavalta sit hankkia tila jo valmiin vuokralaisen kanssa. Halusimme vähän vertailla näitä eri rakennuttajien tekemiä kohteita ja tämä TT Estatein rakentamistapa tuntui hyvältä. Heillä on muun muassa maalämpö kaikissa kohteissa ja on rakennettu hyvistä materiaaleista, joten tämä vaikutti sikäli hyvältä. Meille tärkeää kohteissa oli hyvät kulkuyhteydet. Tässä on moottoritie vieressä ja löytyy Keravan keskusta aika läheltä. Sitten se, että tämä sijaitsee omalla tontilla, mikä pienentää omistajan kuluja. Näihin tiloihin sisältyy tämmöinen etäohjattava appi, josta pystyy muun muassa avaamaan ovia, seuraamaan kohteen lämpötilaa ja muita kulunvalvontaan liittyviä juttuja, joten se on semmoinen mukava lisä kaiken päälle. TT Estatein kanssa asioiminen oli tosi helppoa, että heti kun otti kontaktin, niin sieltä tuli aika saman tien niin kun soitto takaisin ja ruvettiin sitten tekemään kauppoja. Ja kaikki paperit, mitä pyydettiin, niin ne tuli aika pian, niin hommat meni oikeastaan maaliin ihan parissa viikossa.